No niin, tervetuloa taas Ryöpikanavan pariin. Kolmannessa jaksossa käsittelemme Ryöpin todella järeet viimeistelynaulainta. On todella tehokas. Akkukäyttöinen. Sieltä saa säätää vähän tehoja ja muuta. Tällä kyllä naula lähtee. Todella hyvä peli. Suosittelen lämpimästi. Hyvä kahva. Todella hyvä tuntuma. Hyvin pääsee nappeihin käsiksi. Tää on täydellinen tuote. Tää on todellinen ryöpi. Tää on kiva peli. Kiva peli tehdä töitä, kun on kunnon työkaluja. Tää on huippu. Mutta palataan sitten myöhemmin taas ryöpivideoiden pariin. Kesällä on tulossa todella monta videota vielä. Kyllä ryöpiä löytyy näihin kuviin ja tunnelmiin.